Terve! Kohta lähdetään perheen kanssa yösuunnistamaan. Nyt on vuorossa Helsingin suunnistajien seuranmestaruuskilpailusarjassa yösuunnistuskilpailu ja kello on vasta 6 nyt, mutta 8 aikaa olisi jo tarkoitus lähteä metsään. Kilpailupaikkana on Nuuksio Espoossa ja siellä tarkemmin sanottuna Kattila. Vajaa 7 kilometriä olisi rata ja katsotaan kuinka jaksaa, kun tänään olin aamulla siellä Kauhavalla vielä tekemässä niitä Jukola-treenejä, että tulee pitkä päivä tässä, mutta eiköhän se liikuntaa kuitenkin ihan hyväksi aina. Katsotaan kuinka liput löytyy. Ja siitä taas kartta kouraa ja kohti K-pistettä. Oli varsin tunnelmainen lähtöpaikka tällä kertaa tuossa Kattilan jonkinlainen torppa, jonka pihapiirissä oli vanhoja rakennuksia ja sieltä lähti sitten paljon näitä seurakavereita maastoon. Oli pitkä väli ykköselle ja lähdin tästä ehkä hieman erikoiseen lähtösuuntaan. Tein aika nopean valinnan, että siinä on 2 tuommoista isompaa mäkeä. Tie menee vähän tuolla vasemmalla puolella ja rastille olisi ehkä hyvä tulla taas tuolta tietä myöten oikealta. Ja päätin sitten lähteä tekemään tämmöisen pehmeän lasku ja hakea tuota polkua ja tietä alle tällä rastivälillä. Oli pikkasen ehkä turhan vauhdikas toi alku. Tein tommosen pienen mutkankin tuosta K-pisteeltä, lähdin turhaan tuota niityn vierestä. Siitä olisi päässyt ihan suoraankin tosta ja sen jälkeen nyt yritin löytää ton polun. Sekään ei ollut ihan mikään helppo tehtävä, koska mä en ihan siihen niin kuin osunut alkuun. Tiesin kuitenkin, että tässä sen piti suunnilleen olla ja tein tommosen pienen etenemisen tuossa rinteessä. Ja lopulta se polku sieltä sitten kyllä löytyykin, että pääsee jatkamaan matkaa. Taitaa olla, että tässä se nyt sitten on. Sen jälkeen vaan sitten polkua pitkin tuohon tielle, jota pitkin olisi sitten vähän pidempi siirtymä tonne ykkösrastin niin kuin rastiväliviiva oikealle puolelle ja sieltä jyrkenteiden jälkeen sitten olisi tarkoitus lähteä kohti tuota rastilippua. Tämä oli oikeastaan semmoinen väli, missä toi maasto on silleen tuttu, että siellä on tullut aikanaan jonkin verran juostua ja sitten semmoinen maasto, mikä on niin kuin tuttu, niin se jollain tavalla yleensä johtaa siihen, että saattaa tehdä semmoisia reitinvalintoja, että muistelee, että tuoltahan mä nyt menin viimeksikin ja toi saattaisi olla, se oli ihan hyvä. Välillähän ne on ihan, siitä on niin kuin hyötyäkin siihen suunnistamiseen, mutta tällä välillä esimerkiksi niin mulla oli semmoinen intuitio, että ei missään nimessä kannata lähteä suoraan tätä väliä. Mä kattelin tuolta, meillä oli tässä niin kuin seuran sisällä toi Livelox käytössä ja kaikki, jotka sinne reittejä on laittanut, niin pystyy tekemään vähän vertailua, että tämä oli H40-sarjan rata, mutta sama rata oli sitten myös pääsarjalla, että siinä näki hyvin, kun meilläkin oli noita ihan Suomen kärkipään pääsarjalaisia juoksemassa, että minkälaisia reitinvalintoja siellä tehtiin. Niin mä katsoin tuosta noita erilaisia vaihtoehtoja ja kyllähän toi suora reitinvalinta tässä, siinähän menee K-pisteeltä, jos lähtisi vähän viiva oikeaa puolta, niin siinä menee vähän matkaa tuommoinen pieni polku. Sitten pitäisi mennä aika lailla viivaa pitkin ja tulisi tuon niin notkelman jälkeen. Nythän mä oon tuossa tiellä, kohta tuossa tien mutkassa, niin tuossa, jos mennään tuota notkelmaa tuonne rastiväliviivan kohdalle ja sen oikealle puolelle, niin siinä menee tuommoinen hento polkuura rastiväliviivan suuntaisesti ja sitten pitäisi kavuta tuommoinen mäki vähän tuommoista satulakohdasta ja vähän suon ylitystä ja sitten tulisi tuommoinen niin kuin tien mutkaan. Se olisi se mahdollisimman niin kuin lyhyin reitti käytännössä tällä rastivälillä. Ja ei varmaan olisi ollut ihan huono vaihtoehto kylläkään, että
tiellähän oli aika helppo tässä juosta ja mulla varsinkin itsellä, kun alussa jaksaa yleensä vähän paremmin puristaa, niin se oli tietysti, meni ihan mukavasti. Mutta kyllä niin kun mä katsoin niitä eri reitinvalintavaihtoehtoja, niin jos ton tievalinnan ottaa, niin silloin olisi melkein kannattanut K-pisteeltä lähteä ehkä 50 metriä tonne vasemmalle ja nousta sitten yhtä pientä polkua vaikka rastiväliviivan suuntaisesti toi joku 100 metriä ja sen jälkeen tavoitella ensimmäistä isomman tien mutkaa, missä mä äsken olin tuossa notkelmassakin, niin juokkisi siihen ja sitten sen jälkeen menisi sitten tietä pitkin tuolta ympäri. Silloin tulisi tavallaan yhdistelmä siitä, että on hieman suoraviivaisuutta, mutta myös sitä tietäkin sitten. Mulla oli kaiken kaikkiaan ihan hyvä kilometrivauhti tässä siinä meidän 40-sarjassa ja tulin sijoittumaan tässä niin kuin rastiväliajassa ihan sinne kärkipäähän, mutta kyllä niin kuin kylmää vettä tuli niskaan noilta pääsarjan juoksijoilta, että parisen minuuttia tuli takkiin kyllä. Ja mun mielestä olisiko se nopein ollut sitten just toi hyvin suoraviivainen valinta. Jos en mä väärin kattonut, niin toi Einari Heinaro taisi juosta viiva oikeata puolta, joka on ihan niitä Suomen kovimpia menijöitä kyllä. Toinen kova oli Syrjäläisen Arttu, joka oli juossut mun mielestä just silleen, että tuo oli lähtenyt K-pisteeltä tuosta viivan vasemmalta puolelta just sinne mäen päälle ja sieltä sitten viistänyt tuohon tielle ja mennyt tietä pitkin sitten, että itselle ehkä kuitenkin lopulta olisi sopinut parhaiten toi rastiväliviiva oikealla puolella meneminen ja siinä oikeastaan tuli nyt se päätös tuli vähän niin kuin automaattisesti tehtyä sen niin kuin paikallistietämyksen perusteella ja tässä tapauksessa mä olisin ehkä voinut vähän haastaa, että se ei ollut paras päätös, minkä mä tein, että lähden tuolta kovin paljon vasemmalta kiertelemään. Tässä tiejolkutus etenee ja kohta päästään niin kuin oikeasti suunnistustehtävien pariin. Tämä oli aika niin kuin mukava suunnitussäännä, koska nyt oli kohtuullisen hyvät olot. Illalla oli ihan aurinkoista tuossa vielä ja oli aika lämmintä. Maasto on kyllä ollut aika märkää nyt, kun on ollut niitä sateita. Ei ole edelleenkään niin kuin kuivunut nuo maastot. Et ehkä se on niin, että tulee aika märkä loppusyksykin myös sitten, kun ei se haidunta ole enää niin kova tässä vaiheessa. Nyt aletaan pikkuhiljaa lähestymään sitä paikkaa, kun lähdetään tekemään rastinottoa. Ja mä olin lukenut tuossa tiellä, että tuossa vasemmalla pitäisi kohta näkyä iso jyrkänne. Se voi jäädä vähän ton karttakuvan taakse. Sitten mä katsoin, että oikealta puolelta pitäisi tulla heti, kun se jyrkänne päättyy, niin pitäisi tulla semmoinen pieni polku. Että jos mä sen yrittäisin nähdä ja pidin kuitenkin myös semmoista varovaisuutta siinä, että jos en mä näe sitä polkua, niin ainakin tuo jyrkänne nyt tuosta näkyy. Se ei tässä videolla nyt näy niin hyvin, kun se on tosiaan tuossa kameran takana. Tuosta löytyi ja siitä polun kohdalta lähti myös tänne vasemmalle pieni polku. Sitä ei ollut karttaan erityisemmin vahvemmin merkattu, mutta siinä oli tommonen jonkinlainen peuran polku taas. Ja tuo rastipiste itsessään, niin mä katsoin, että sitä ennen kuin mä lähestyn, niin pitäisi olla tommonen jonkinlainen laakea painauma tuossa mun oikealla puolella. Vähän niin kuin tommonen laakea kuoppa ja sitten sen kuopan rastiympyrän reunalla niin on tommonen pien aukko. Täällä Nuuksiossa on harrastettu tommosia pienaukkoja, niitä on ihan tekemällä tehty ja pyritty sitten sillä tavalla lisäämään sitä monimuotoisuutta. Ja mä ajattelin, että mä näen sen siinä ja sieltä sitten hyökkään tuohon pistekumpareille, mikä piti olla rastia. Nyt näkyykin, että mä oon hyvin lähellä jo itse rastia. Täällähän ei ole mitään heijastimia näillä lipuilla.
Ja mä katseella koko ajan hain, että missä se keltainen aukko on. Ja nyt sitten rupesin katsomaan, että ei, kyllä mä oon varmaan tullut vähän pitkäksi. Että mä oon tullut, tossa oli tommonen toinenkin aukko, mikä siinä niin kuin näkyi mielestään. Ja lähdin pikkasen takaisinpäin. Tulin siihen alueelle, rupesin katsomaan, että onko se lippu tässä. Ja sieltähän se sitten lopulta löytyykin kuusen vierestä. Oli aika tommonen peitteinen toi rastin alue ja katoin, että en ollut kyllä ainut, joka oli tosta pikkasen mennyt ohi, että olisi pitänyt ehkä pikkasen mennä enemmän ton isomman kuopan kautta, mitä mä kuvasin tuolta tieltä, kun lähdin, että olisi pitänyt yrittää löytää ennen kaikkea toi rastin pohjoispuolella, tuossa rastiympyrän sisällä oleva pien aukko. Kun mä en siihen osunut, niin sit se oli hieman vaikeampi. Mutta onneksi kompassia tuli katsottua ja tiesin, että sieltä sitten se rasti lopulta löytyy, kun vaan menee tarpeeksi lähelle. No ykkös-kakkosväli, aika tommosen kivan näköinen rastiväli. Ensin mennään ison mäen päälle ja sitten on vähän tommoista vaativampaa rastinottoa. Ja en nähnyt tässä oikeastaan erityisempiä reitinvalintavaihtoehtoja. Lähdin suoraan juoksemaan kompassisuunnalla ja luin tuosta kartalta sen, että kun täältä mäkialueelta sitten lähdetään laskeutumaan alaspäin, niin siinä on taas tommosia pienaukkoja 2 kappaletta. Ja mä ajattelin, että ehkä mä sen toisen ainakin niistä sitten tuun näkemään, jos en mä osu siihen ihan keskelle. Ja niiden ohi, kun menis, niin tuohon niin kuin rastipisteelle, niin siinä on tuommoista pientä mäkimuotoa, mikä voisi johdatella sinne rastille päin. Ja tässä nyt juoksen tätä rinnettä ja en ollut ihan varma sitten, että missä kohtaa mä tarkalleen oli. Tässä kohtaa nyt jotain aukeampaa kohtaa. Mä en ole ihan varma, onko toi mun GPS-pallura tässä just oikealla kohdalla. Mutta mun mielestä toi oli toi pien aukko. Ja mä eka ajattelin, että se on toi oikeanpuoleinen pien aukko. Mutta sitten mä jatkoin siitä eteenpäin. Niin tuli tämmöistä soista aluetta. Ja nyt tuli oja. Niin se oli itse asiassa mulla tämmönen niinku... Mä en ollut sitä lukenut sitä ojaa, mutta mä sain siitä kiinni, että hemmetti, mähän olin tullut pikkasen tänne vasemmalle. Ja nyt mä menin siihen ojan suuntaisesti juoksemaan. Se oja on tossa nyt ton karttapalan takana. Ja siinä oli se ojan mutka tässä kohtaa suunnilleen, niin mun oli helppo siitä saada varmuus, missä mä oon. Ja nyt mä lähden sitten juoksemaan sitä mäkimuodon reunaa. Ja täältä kun kaadan tonne oikealle, niin pitäisi tulla sitten sinne rastin lähelle. Tuossa nähtiin, että oli aavistuksen verran niin kuin tuuria, että tuli selkeä pysäyttävä kohde, niin kuin se oja tässä vaiheessa. Sieltä löytyi lippu, sekin oli täällä vähän niin kuin piilossa notkelmassa. Ei mitään erityisempää virhettä tuohon. Hieman pieni ajautuminen tuossa rastiväliviivan vasemmalla puolella. Kolmosväli. Tässäkin katsoin, että onko tuota vihreätä syytä lähteä jollain tavalla kiertelemään. No, ei ollut ehkä semmoista erityisempää tarvetta. Lähdin vaan suoraan suunnalla. Se oli aika märkää tossa. Oikein niin kuin puolisääreen saakka jalat uppoili sinne suolle ja siitä sitten loikattiin ojan yli. Se oli helppo lukea kartalta, että yksi oja pitäisi tullakin. Ja sitten mä kompassista tästä nyt kattelin, että pysyy se suunta rastivälin mukaisena, että toi vihreä alue, niin sehän on tietyllä tavalla vähän niin kuin ohjaava, että vasemmalla puolella on tommonen mäkimuoto ja sitten sen oikealla puolella, tuo vihreä alue oikealla puolella on myös tommonen mäkimuoto. Ja oikeastaan toi vihreä alue on semmoinen, että siinä on tommonen notkelmamuoto, jonka pitäisi sitten, jos sitä seuraa, niin johtaa sitä rastia kohti. Ja se oli niin kuin havaittavissa tuolla pimeässä metsässäkin, että
tässä nyt jonkin sortin notkelman muoto on ja koko ajan mennään hieman ylöspäin. Näin ollen mä sitten sieltä kapusin ja myös tuolla vasemmalla karttapalan takana niin näkyi sitä nousevaa mäen rinnettä, jolloin mä tiesin, että tätä reunaa kun mä menen, niin sieltä varmaan sitä rastipistettäkin lähestytään pikkuhiljaa. Näytti olevan kivi. Tähyili vähän tonne eteen, että missä kohtaa se sitten tulee näkyville sieltä. Ei heti näkynyt, mutta jonkin ajan kuluttua sieltä tuli tommonen pieni kivi näkyville ja arvelin, että olisiko lippu sen takana ja sieltähän se löytyikin sitten. Se oli ihan sujuva toteutus sillä rastivälillä ja seuraava väli kohti 4. Siinäkin on vähän tommosia soistuneita alueita. Ensin katsoin, että täytyy hieman ehkä pujotella noita mäkien väliä tossa, että ei turhaan tulisi kavuttua tommosille yksittäisille mäille ja syöksyinkin tähän ensimmäiselle suolle ja näin tuolla etuvasemmalla, se on taas tuolla karttapalan takana, niin näkyy tuommoinen jyrkänne mäkialue. Tiesin, että nyt sitten pidän sen siinä vasemmalla puolella, niin sen pitäisi sitten johtaa mut tuohon tietynlaiseen kapeikkoon, joka on tuossa ihan rastiväliviivan oikealla puolella. Ja siitä satulakohdasta oli tarkoitus sitten kavuta ylös. Tästä löytyi jonkinlainen heikko peuranpolku, meni siihen satulakohtaan ja päästiin tähän niin kuin lakialueelle, jonka jälkeen sitten varmistin, että suunta on oikea ja jatkoin etenemistä. Mä hieman tuossa pohdin, että tuolla on tommonen järvi tuon 4. rastin oikealla puolella, että olisiko sinne rastille syytä mennä tuota polkua pitkin. Mutta toisaalta tiesin, että tässä ei ole hirveän isoja korkeuseroja ja toi Avokalliomäki näytti aika kutsuvalta. Niin en ollut tehnyt vielä päätöstä, että miten mä tarkalleen tässä tuun menemään. Ja nyt menin noiden ojien yli. Tulin tähän pienelle mäen harjanteelle. Mä ehkä hieman ajauduin tuossa oikeammalle kuin mä luulinkaan. Ja kun mä tulin sitä harjannetta, niin nyt tuli se polku. Ja tästä taas nähtiin semmonen, niin kuin mä oon nyt aikaisemmissakin videoissa joskus sanonut, että polulla on ehkä välillä semmoinen niin kuin vetävä vaikutus puoleensa, että ne tuo niin kuin helpotusta siihen suunnistamiseen. Ja mä sitten ajattelin, että mä juoksen vähän matkaa polkua, mutta samalla katsoin, että en mä kyllä tuolta järvenrannan kautta jaksaisi lähteä menemään, että mäpä nyt yritän leikata tätä rinnettä tässä sitten. Eli pääsin näiden jyrkänteiden alta juoksemaan sitten tuota rastia kohti. Tää ei ollut ehkä kyllä mun mielestä näin jälkiviisaana. Se ei ollut kyllä ehkä paras valinta, jos niinku suoraan halus suunnistaa, että kyllä olisi kannattanut olla tuossa hyvin lähellä rastiväliviivaa vaan. Mulla ei ollut kyllä niinku olennaisesti huonompi etenemisvauhti tässä, että toi oli yllättävän hyvä kulkusta toi vihreä alue. Se oli tuommoista vanhaa kuusikkoa, jossa nyt oli vaan vähän tiheämmin tuommoisia alle jääneitä pienempiä kuusia, mutta niin kuin näkyy, niin toi pohjahan oli tosi hyvä kulkusta. Tässä varmistin koko ajan, että nyt on suunta oikea ja mielessäni jo katsoin, että sieltä pitäisi tulla jossain vaiheessa polku, jonka yli mä sitten meen. Ja tässä on polku ja katseella näin myös tuossa etuvasemmalla, että siinä oli vähän tuommoista kalliomuotoa. Mä tiesin, että mä oon nyt aika hyvällä korkeusasemalla tässä, että nyt jos mä pystyisin pitäytymään suunnilleen tässä rinteen tasossa, niin sen pitäisi johtaa mua tuonne rastille päin, että rastipistehän on tuonne pistekumpare, tai oikeastaan sitä täällä on ihan pieni kumpare, ei ole pistekumpare, vaan hyvin pieni kokoinen avokalliokumpare. Ja täältä kun menin rinnettä, niin osuin tähän yhteen palluraan, mikä on tämmöinen avokallio myöskin. Tuossa rinnen muodossa näkyy tommonen jännä terävä avokalliokärki, jota kohti mä nyt tässä meen. Ja
mä ajattelin, että nyt on tosi tärkeää vaan varmistaa, että mä en mene sen alapuolelta, koska sitten mä en välttämättä näe sitä. Ja sen takia mä hieman hivuttauduin tässä rinteessä tänne ylärinteeseen päin ja onkin just viivan kohdalla. Ja tossa mä näin tuolla etuoikealla. Se ei näyttäisi videolla niin hyvin, mutta se kallion nenämuoto jäi tuohon mun oikealle puolelle. Ja mulla oli täys varmuus, missä mä tällä hetkellä oon. Ja nyt sitten ajattelin, että pyrin säilyttämään tämän korkeusaseman ja se rasti varmaan tulee vastaan. Ja tuolla edellä näkyy lamppu, joka oli aika paikallaan. Mä päättelin siitä, että se on varmaan nyt sitten joku seuratoveri leimaamassa sitten siellä. Ja tää oli tämmönen klassinen yösuunnistajan harhaluulo. Monestihan se voi olla niin, että näin voi ollakin, mutta tässä tapauksessa niin seurakaveri olikin siinä vähän niin kuin kartoittamassa aluetta, että missä ollaan. Ja mä päättelin aika nopeasti, että taidan olla hieman ylempänä kuin se rasti, joten pudottauduin tosta nyt sen yhden käyrän alaspäin ja siitähän se löytyikin sitten se rastipiste sitten. Sieltä sitten kohti vitosrastia. Aika mukavan näköinen rastiväli. Tuommoinen hyvin laakeapiirteinen avokalliomäki, jonka takana on sitten seuraava avokalliomäki. Ja melko tuommoisella tasapiirteisellä alueella sitten kivirasti. Todella semmoista niin kuin suunnistusnautiskelijan maastoa, ainakin näin itseni näkökulmasta. Ei muuta kuin vaan tarkka suunta ja pelkistin tämän rastivälin just sillä tavalla, että ensin jää tää avokallioalue tai ensimmäinen mäkialue tuohon vasemmalle puolelle ja sitten yritän osua tuohon seuraavaan kalliomäkimuotoon sillä tavalla, että saisin siitä varmistuksen, missä tällä hetkellä sitten oon. Ja toi pohjahan oli tosi mukavaa juosta. Vaikka mullakin on tehokas lamppu, niin sitä ei aina kyllä kauhean kauas välttämättä näe, että siellä maastossa kyllä näkee pikkasen kauemmas kuin tässä videolla. Se jotenkin ei ehkä välity niin hyvin se kuva tälleen yöaikaan, mutta sieltä vaan sitten tulin mukavasti siihen avokallion kulmaan. Se oli aika selkeä havaita ja nyt nähdään kuinka se rupeaa jo laskemaan se kalliorinne sinne alaspäin. Pompin siinä vähän, oli hieman tuommoista epätasaisempaa kohtaa ja mun mielestä tässä oli ehkä aavistuksen verran reippaampi vauhtikin, kun olin saanut sen seurakaveri Toni Pikkarainen oli siinä lähtenyt pari minuuttia ennen, niin Tonin kanssa just nähtiin tuossa nelosrastilla ja Toni on meillä siellä 45-sarjassa semmonen oikein kovakulkunen kaveri. Ajattelin, että saas nähdä, että juokseeko se Toni kohta multa karkuun tossa, mutta nyt lähdettiin molemmat tekemään ihan omaa työskentelyä ja tuossa mentiin vähän niin kuin rinnakkain, että Toni oli hieman vasemmalla puolella ja mä tuolta pamahdin ihan suoraan rastille. Tuo GPS ei nähtävästi ihan ollut siinä kohtaa, missä se rasti oli, mutta olin kyllä tosi tyytyväinen. Tulin ihan suoraan siihen rastille. Tossa tietysti näin jälkiviisana voi miettiä, että tossakin näkyy itse asiassa pieni kivi just toi, missä kohtaa mä menin, että oliko siinä joku ylimääräinen kivi itse asiassa kartalla vai oliko se GPS-häiriö. No, sitä ei nyt saa selville tästä muuta, mutta ehkä se ottaa pientä painoarvoa pois mun tästä niin kuin pieneltä omakehulta, että tulin suoraan rastille, jos se rasti oli eri paikassa kuin oikea rastisijainti. Mutta tuossa on pieniä heittoja tuossa GPS, että kyllä se hyvin saattoi olla siinä ihan oikealla paikalla. Sitten onkin lyhyt väli tonne Kutoselle. Aika tommonen epämääräinen suunnistuksellisesti. Mä tavoittelin, että mä juoksen vähän viivan oikealla puolella tuolta valkoiselta alueelta ja sitten leikkaan tuohon
rastia ennen on, tuossa rastin kohdalla on tuollainen jonkinlainen harjanne muoto, jonka päädyssä on sitten tuo kumpare. Ja siinä tuli muutama varmistusaskel ja tähyilin, että onko se tämän takana, ja sieltähän se leimasin sitten rupesi pilkottamaan. Sitten onkin aikamoisen pitkä väli seiskarastille. Ne, jotka muistaa Firmaliigan tuosta aiemmin tältä kaudelta, niin silloin kun Firmaliiga oli tässä samassa maastossa, niin mentiin vähän samoissa maastonosissa, mutta vaan toiseen suuntaan. Mä katoinkin, että mistä kohtaa toi nyt kannattaisi mennä tuo järvi ympäri. Ei sitä suoraankaan oikein kannata mennä uimaan. Oikealta ei näyttänyt mitenkään erityisen hyvältä, niin kuin jos olisi isompia kiertoja, niin mä päätin, että mennään viivan vasemmalta puolta tuota avokalliorinnettä kohti tuota järveä ja kierretään tuolta järven vasemmalta puolelta pohjukasta ja mennään hieman niitä samoja polkuja, mitä silloin tuli Firmaliigassakin mentyä, vaan toiseen suuntaan. Nyt sitten lähdin kapuamaan. Tässä oli alkuun pieni mäkialue ylitettävänä. Löysin tosi hyvän väylän siitä. Pääsin tuohon päälle ja pystyin peilaamaan tuonne oikealla puolella näkyvään. Tai ei se oikeastaan näy kuin tuossa kartalla nyt, mutta siellä oli toi korkeampi mäen huippualue. Ja tästä sitten suunnalla vaan hivuttauduin tuota mäkeä pitkin ja kohta lähden laskemaan sitten tonne alemmas. Kartallahan toi on aika tommonen kuvioköyhä toi alue nyt, kun kohta lähestytään tuommoista suonotkelmaa alaspäin ja siinä on jonkinlainen ojan ylitys, niin sen jälkeen sitten kun lähdetään kapuamaan tuohon loivasti nousemalle mäkimuodolle, niin se ei todella ole mikään semmonen, että siitä ilmeisen helposti saisi kiinni. Tuosta ojan ylitys ja nyt lähdetään sitten, mennään käyrä pari kohta ylöspäin tästä. Niin mä en edes oikeastaan yrittänyt paikallistaa itseäni tarkasti näissä kohdissa. Mä näin näitä kalliomuotoja tässä hieman ja arvelin, että mä oon suurin piirtein tossa, missä mä nyt kartallakin oon. Ehkä aavistin, että olisin ollut ehkä vähän enemmän oikeammalla. Ja tavoittelin sitä, että nyt sitten vaan juostaan tätä rinnettä pitkin. Pidän kompassisuunnan silleen järkevänä, että koko ajan nousen ehkä hieman, mutta en kuitenkaan liian jyrkästi tonne ylös. Ja muistelin, että silloin kun Firmaliigassa tästä tuli, niin tää oli tosi hyvä kulkunen tää rinne. Ja mulla semmonen maastomielikuva oli mielessä, että mitä mä nyt tässä odotan sitten. Tää alkuosuushan tässä oli tämmöistä aika tasapiirteistä, eikä niinkään kallioista. Kohta se muuttuu hieman kallioisemmaksi, toi pohjakin sitten. Tää reitti, mitä mä nyt sitten tässä meen, niin se oli varmasti ihan hyvä valinta itselle, että sen mä katsoin tuolta pääsarjan juoksijoista, että siellä oli myös tehty ihan kelvollinen reititys tuolta järven oikealta puolelta, mutta ottaen huomioon, että mulla on toi oma perusnopeus on kuitenkin selvästi hitaampi kuin noilla pääsarjan kavereilla jo, niin mä sain tehtyä kuitenkin ihan hyvän rastiväliajan tähän. Eli mä luulen, että tää oli kaiken kaikkiaan hyvä valinta. Ja tämän pitäisi olla aika turvallinen, koska tuohon järvelle on todennäköisesti kuitenkin aika helppo osua. No, kohta nähdään, onko se niin helppoa. Tässä rinteessä reitti eteni kyllä ihan sujuvasti. Mielessäni mä tuossa muistin sen siitä Firmaliigastakin, että siinä oli tommosia niin kuin pieniä avokallioharjanteita tuossa mäen päällä, tässä järven kohdalla. Ja nyt tässä kohta näkyykin, on jotain tämmöisiä pieniä mäkimuodon
alueita sitten, joita mä havaitsen tässä. Mä ehkä arvelin, että mä oon tässä kohtaa varsinkin, niin mä mielessä kuvittelin, että mä oon hieman enemmän oikealla. Mutta mä oon itse asiassa, mähän on tulossa ihan suoraan sitä järven päätä kohti. Ja mun harmikseni mä teen nyt kohta semmoisen pienen korjauksen tonne vasemmalle. Tähän jonkinlainen peuranpolku tulee tässä Harjanteen päällä vastaan. Onko se kohta niin kuin tässä? Ja se vähän johdatteli mua sitten tänne vasemmalle. Pikkasen tuli turhaan kaarrettua sinne ja mä sitten katoinkin, että koska mun pitää lähteä tästä oikeasti jyrkästi alaspäin. Ja no nyt mä sitten lähden alaspäin. Mutta samalla niin kuin näkyy tuossa kartallakin, niin mä oon hieman turhaan tullut tonne vasemmalle. Olisi ollut kyllä säästänyt varmaan parikymmentä sekuntia, puoli minuuttiakin, jos olisin tullut vaan suoraan tuohon järven päätyyn. Nyt mä tähyilen, että mikäs tie ja ura tässä on. Se oli tosi märkä. Mä tajusin heti, että hemmetti, että mä oon tullut vähän tähän järven päädyn vasemmalle puolelle ja yritin vaan katsoa, että mistä pääsee järkevällä tavalla juoksemaan ja sitten se polkukin muuttui pikkasen paremmaksi tossa. Ei ollut enää niin supermärkä. Toi järvi jäi tuohon oikealle puolelle ja tästä nyt lompsuttelin näitä melko märkää polkua tähän Kallio-Harjanteelle ja tää oli tuttu paikka. Tästä oli helppo sitten mennä sitten tätä Harjannen muotoa eteenpäin ja tässä oli muutama polku rinnakkain myöskin, niin mä ajattelin, että nyt täytyy vaan varmistaa se, että menee mieluummin niin kuin oikeanpuolimmaista polkua. Se ehkä näkyy vähän huonosti tuossa kartalla, mutta kuitenkin oli jäänyt semmoinen niin kuin mielikuva tästä paikasta, että on niin kuin mahdollista, että saattaa ajautua liikaa tuonne vasemmalle ja se voi johtaa siihen, että sitten saattaa käydäkin niin, että lähtee niin kuin turhaan tonne vasemmalle, koska mun tavoitteena on löytää nyt se polku, mikä kohta lähtee tonne vasemmalle. Eli jos liikaa ajautuisi vasemmalle, niin voi jopa niin kuin lähteä seikkailemaan turhan aikaisin sinne ja se sitten voi johtaa seurannaisvaikutuksiin siellä. Näin oli, sieltä se polku sitten näytti pikkuhiljaa löytyvän. Toi GPS-pallura tuossa taitaa olla hieman vasemmalla nytten. Se ei ole ihan siinä polun kohdalla, mutta tätä oli hyvä mennä ja oli täys varmuus, missä mä etenen nytten. Ja tavoite oli se, että tuonne rastille lähestyminen tapahtuisi sitten sillä tavalla, että nyt kun tätä polkua menee tänne mäkialueelle, niin kohta se lähtee sitten laskemaan tuonne seuraavaan notkelmaan, niin siinä tulee olemaan tommonen aika terävä mutka siinä polussa tuon mäkialueen laskun loppupuolella. Siinä on tommonen jyrkänä, jonka alle se polku kaartuu. Niin mä mietin, että kannattaako mun lähteä sinne ja vähän juosta vaan polkua koko matka. Eka vähän vasemmalle ja sitten tonne oikealle. Vai lähdenkö ihan suoraviivasti tuosta polun mutkasta tonne seuraavalle mäkialueelle ja yritän löytää sieltä jonkinlaista peuran polkua. Ja se oli mun suunnitelma. Mieluummin suoraviivaisesti vaan kohti rastia. Tässä ollaan nyt siinä kohta polun mutkassa. Noin, polku taitaa kohta karttua tuonne vasemmalle ja mä jatkankin suoraan tästä näin. Siinä oli yllättävän kova lasku sinne notkelman pohjalle. Tuolla näkyykin jo vetisin alue. Oli oikein runsaasti vettä siinä notkelmassa ja nyt lähdin kapuamaan ylös ja katseella vähän hain, että missä kohtaa on se tietynlainen mäkien välikkö, mihinkä mä nyt haluan itseni löytää. Ja tässä oli jonkinlaista peuranpolkua, josta pystyi päättelemään, että tässä se varmaan on. Ja siitä oli helppo mennä sitten. Me mentiin siinä
Toni oli vähän mun takana siellä, niin se vähän vilkahteli lamppukin siellä taustalla. Ja matka etenee siinä mukavasti. Pääsin tuohon mäen päälle ja tavoitteena oli nyt sitten se, että tuo rasti on tuolla tommosen niin kuin jonkinlaisen avokalliokumpareen reunalla, onko siinä pikkuinen jyrkänne. Ja tuosta näkeekin tuosta kartasta, että siinä on vähän oudosti numerot päällekkäin. Se on vaan tässä reittisysteemissä sillä tavalla kilpailukartassa ne numerot oli vähän selkeämmin. Mutta tuossa on semmoinen niin kutsuttu, vähän ehkä tommonen niin kuin timanttihajonta, että siinä mennään käymään 2 rastia niin kuin 2 kertaan. Ja se näkyy sitten kohta paremmin, kun päästään tonne, että miltä se niin kuin näyttää. Mutta miksi siinä on tommonen, niin siinä voidaan esimerkiksi laittaa joka toinen lähtijä juoksemaan ne eri järjestyksessä ja tällä tavalla saadaan ehkä vähän vähennettyä sitä, että jos joku haluaa juosta peesissä, niin sitten sen pitää juosta se tietyssä järjestyksessä. Täällä nyt sitten oli aika märkää tuossa notkelmassa. Katsoin, että nyt lähdetään kapuamaan rinnettä vähän ylös ja yritetään löytää se sopiva korkeustaso sieltä, josta sitten se rastipiste pitkullainen kumparemuoto löytyisi, jonka reunalla se jyrkänne sitten olisi. Täältä näin sitten näkyy vaan sammaleet, kun sen verran kumarassa kapuaa tuota mäkeä ylöspäin. Ja siinä näkee hyvin, kuinka karttaa tuli suunnattua. Ja tämä mäkimuoto näytti siltä, että tässä se voisi se rastikin vaikka sitten olla. Ja sieltä sitten se tulikin näkyville. Se meni oikein hyvin ja nyt sitten lähdetään, tässä nyt karttakuvassakin näkyy toi rasti, eli mulla oli toi äsken oli 7 rasti, niin 8 rasti on sitten tuolla suoraan ylöspäin. Siellä kun menee käymään, niin sitten sieltä lähdetään sitten hieman eri järjestyksessä menemään. Et osa porukosta on voinut lähteä tästä juoksemaan tonne oikealle lähtevälle rastille ja päätyä sitten sen jälkeen tänne rastille, millä mä nyt menen, ja sitten sen jälkeen juosta toi vasen lenkki. Eli sillä tavalla voidaan vähän hajauttaa porukkaa. Tää oli tosi nautinnollinen maastoalue. Kapusin tuohon avokallioalueelle ja yritin katsella hakea, että missä se isompi kalliomuoto näkyy, ja se olikin tuossa etualalla. Katsotaan, nähdäänkö sitä juuri tuosta videolta, vai jääkö se just tuohon. Se taitaa just jäädä tuohon kameran, tai siis kartan taakse. Ja tässä oli tosi kiva kipittää tämmöistä tasapiirteistä kalliomuotoa, kun tietää tarkasti, että iso mäkialue on tuossa vasemmalla puolella. Ja luin tuohon rastille päin mentäessä, että siinä on viivan alla on tommonen pyörylä avokallio muoto. Sen pitäisi sieltä kyllä näkyä. Ja kohta varmaan saadaan se havaita tuossa jossain. Se taitaa olla tuossa oikealla nytten tässä. Mennään itse asiassa vähän viisitään sitä. Ja sitten mä katsoin, että tuossa rasti ympyrän kohdalla on yksi jyrkänne. Se ei oikein näy tässä kartassa nyt, mutta se jäi tuohon mun vasemmalle puolelle kohta. Sitä ei nähty, mutta sitten on tällainen avokallio nenä, jonka takana sitten se itse rasti pitäisi olla. Ja tässä oli se nenämuoto. Kompassi johdatti mua tähän suuntaan ja tässä tuli todella ruuhkaa. Se oli monissa sarjoissa juoksijoita, joilla tämä oli sama rasti varmasti. Ja sinne oli mukava mennä hakemaan leima sitten. Ja sitten lähdettiinkin tonne 9 rastia kohti. Siinä oli ihan rastiväliviiva oikealla puolella tämmöinen soistunut suoalue ja mietiskelin, että ehkä mä haluan pysyä pikkasen viivan vasemmalla puolella. Se voi olla parempi kulkusempaa. Lähdin näköjään tuossa on vähän niin kuin rajamaastoissa tuossa rinteen ja
suon välillä. Se oli vähän heikkokuluisempaa ja pikkasen kaarankin tonne vasemmalla nyt tässä. Siinä näkyy toi muurahaispesän symboli, tommonen ruskea kolmio. Menin sen ohi. Se ei tainnut ihan vilahtaa tässä kuvissa, mutta mä sen sieltä ehdin kuitenkin yön pimeydestä poimia. Ja se oli semmonen hauska pistemäinen kappale, minkä pystyi sieltä näkemään sitten. Tää oli helppo havaita. Tossa näkyy tommonen mäen muodon kulma. Se on tässä. Meni pieni harjanne ja tiesin tarkalleen missä kohtaa on. Ja lähdin nyt tavoittelemaan sitten. Rinteessä näkyy tommonen pieni kumparekki, niin ajattelin, että sen saattaa ehkä nähdä. Ja rastinoton kannalta. Rastihan on tommosen niin kuin nenämäisen muodon takana, jos on tommonen avokalliomuoto, että sitä kohti sitten lähdin hakeutumaan. Tässä oli toi rinteessä oleva avokallio, möykky. Sain sen luettua ja kohta nähdään, kun mä pysähdyn. Näin, pieni varmistusaskellus siinä. Näin tuolla vasemmalla jäi ton kartan taakse nyt tommonen isompi mäkirinne. Mä sain sen kuitenkin näkyviin sieltä ja tiesin, että pitää hieman kaartaa tänne oikealle, että mennään tätä notkelmaa kohti ja sitten tuohon oikean käden puolelle pitäisi jäädä se jonkinlainen nenämuoto, jonka takana sitten se rastikivi pitäisi olla. Menin eteenpäin ja hieman tähyilin sinne, että missä se kivi siellä nyt sitten tulee vastaan ja sieltä se lopulta taas löytyi sitten. Sitten lähdetäänkin kohti Kymppirastia ja se onkin jo tuttu, koska sinne tultiin se pitkä väli. Tuossa nyt nähdään ehkä hieman paremmin se rastin aluekin, kun karttakuva on hieman suurempi. Suunnitelma oli se, että lähtisin nousemaan tämmöistä isoa notkomuotoa viivan vasemmalta puolelta ylös. Menisin tuohon suurin piirtein oikeaan tasoon, jota pitkin sitten juoksisin sitä rastia kohti. Tärkeää olisi, ettei menisi liian korkealle tai jäisi liian alas. Rastihan oli siellä kuitenkin melko piilossa. Tämä kohta on itse asiassa sama, mikä oli siinä Firmaliigan radassa. En muista millä rastilla tässä mentiin, mutta sen muistan, että siellä oli mun mielestä noita lynksiläisiä, joiden kanssa tuli kisailtua siinä ja kavuttiin ylös. Se Firmaliigan rasti oli jossain tuolla vähän hieman oikealla tästä katsottuna. Tässä kohtaa kyllä syke löi aika korkealla. Oli jotenkin semmoinen takki hiukan tyhjä. Oli pitkä päivä, koska mä olin aamulla silloin siellä Kauhavalla vielä tekemässä Jukola-harjoitusta. Tähän mä nyt laitan julkaisuun tämän yösuunnistusvideon ennen niitä Jukola-videoita, että ne Jukola-videot tulee varmaan vasta sitten ensi viikon puolella. Tää video varmaan tulee nyt sunnuntaina sitten julki, kun on saanut sen ladattua tonne YouTubeen. Tässä etenin hiljalleen eteenpäin ja tuolla meneekin edellä. Toni oli päässyt musta tuossa ohi, silloin oli niin paljon parempi kunto, että se hermostui varmaan tähän hitaaseen vauhtiin ja se viipottaa tuolla edellä. Mutta mulla alkoi hälytyskellot soimaan tässä, että hetkinen, onko tässä liian korkealla kuitenkin. Ja tarkistelin ja katoin, että kyllä mun mielestä tästä pitää pikkasen pudottaa, että tulee siihen rastille ja sieltähän se rasti sitten löytyi. Mä vielä jotenkin tunnistin ton paikan tuosta äsken, kun mä lähdin tältä rastilta aikaisemmin ja kapusin ton kallion päälle, niin siinä oli jotain tuttuutta. Ja sitten mä pystyin jotenkin niin kuin havaitsemaan, että hetkinen, että nyt ollaan liian ylhäällä. Mutta nyt lähdetään sinne toiselle puolelle tätä hajontaparia ja mennään avokallioa pitkin. Se oli niin kuin suunnitelma. Todella mukavan näköinen rastiväli taas. Tuommoista uskomattoman hienoa avokallioa. Ja Tonin valo taitaa näkyä tuolla. Mä en ole ihan varma, että lukeeko Toni vahingossa jo seuraavaa väliä tässä.
Mutta kohta Toni tulee sieltä vastaan ja mä taisin huikatakin silleen, että se rasti oli jo tuolla takana, että mun mielestä Toni lähti sinne kovaa tahtia painamaan sitten. Mä hieman oon tuolla vasemmalla tässä rastivälillä. Mä ajattelin, että yrittäisin mennä aika lailla viivaa myöden ja hieman oon tässä niinku kaartamassa tonne vasemmalle. Se tavallaan selittää sen, miksi sitten kun mä kohta lueskelen näitä kohteita tässä, niin mulla oli hieman semmoista niinku epävarmuuden tunnetta tuossa. Tuohan on niin tasainen tommonen kalliomäki, että siinä ei ole mitään niinku pomminvarmoja kohtia, missä on. Tuossa on näköjään joku yksi kivi. No, en mä sitä ainakaan silloin lukenut. Tällä jälkiviisana se voi sitä poimia, mutta tästä tuli semmonen niinku mäkimuoto kohta tuohon eteen. Kohta se alkaa nousee tuossa edessä. Nähdään kun kalliomuoto on ja tässä mä rupesin lukemaan, että okei, tää on varmaan nyt tää vasemmanpuolimmainen kallioharjanne, että kaadetaan tonne oikealle ja tämän pitäisi johtaa sitten sinne rastille päin aika mukavasti. Tuolla näkyy jotain valoja edessä. Mä arvelin, että ne saattaa olla myös menossa rastille. En ollut nähtävästi oppinut sitä, että se nyt ei aina ole merkki mistään, jos on valo jossain, mutta tällä kertaa se nyt oli jonkin sortin merkki, koska se rasti sieltä kuitenkin löytyi. Haettiin leima ja tuo GPS-pallura ei ihan näköjään osunut kohdalle tuossa kohtaa. Väänsin kompassinkin oikeaan asentoon ja päätin, että nyt lähdetään juoksemaan vaan aika lailla suunnalla tätä väliä näitä kalliomuotoja hyödyntäen. Kapusin tuohon kallioharjanteelle ja lähdin sitä pitkin sitten etenemään. Ehkä hieman turhaan tulin tuohon ihan, olisin voinut olla tuossa viivan kohdallakin. Sitten mä ajattelin, että rastin oikealla puolella pitäisi olla tuommoinen pitkulaisempi kalliomuoto, joka pitäisi ohjata mua sitten sinne rastille päin. Ja nyt nähdään itse asiassa, että päädynkö mä ollenkaan sinne sitten. Mulla oli tässä suunta kyllä, mutta se, että mä hieman ajauduin tässä rastivälillä tonne vasemmalle, sai aikaan sen, että mulla oli jonkinmoista epävarmuutta siitä, että missä mä tarkalleen ottaen oon. Ja tässä nyt on tätä suoaluetta hieman. Mä huomasin, että tässä on jotain soista aluetta ja kohta mä taisin saada tuntumaa tuolta oikealta siitä mäkimuodosta. Se hieman kajasti tuolla oikealla puolella enemmän ja pystyin sitten päättelemään, että no, tää on varmaan nyt sitten sitä tasaisempaa kallioaluetta, minkä päädyssä sitten se rastikin pitäisi tulla vastaan. Tästähän mä menin silloin viimeksikin, kun ensimmäistä kertaa tulin tälle rastille. On se kyllä aika tarkkana saa olla näiden kanssa, kun ei ole heijastimia, että pitää ihan viereen tulla, että löytää sen rastin. No sitten olikin enää 2 rastia jäljellä ja lähdetään 13 rastia kohti. Näyttäisi siltä, että tuo maasto hieman tulee muuttumaan. Täältä parhaalta avokallioalueelta siirrytään hieman tuommoiseen niin kuin rinnemäiseen maastoon. Sinne nyt sitten lähdin tavoittelemaan ihan tuossa viivan alla just ennen tietä on tuommoinen pieni polku. Niin mä ajattelin, että kyllä mä sen sieltä yritän poimia. Ja myöskin sitten suunnitelmana oli se, että menisin aika suoraan tuota rastiväliä. Että ei ollut järkeä lähteä kiertämään vasemmalta tai oikealta. Rastin otollisesti toi on aika vaativan näköinen rastipiste, tuommoinen pieni kivi tuolla rinteen puolivälissä. No nyt tuli se polku tähän vastaan ja sitä ei kauhean kauaa tullut juostua, koska tiekin jo tulee sitten sieltä eteen aika nopeasti. Tulin tielle ja sitten katsoin, että hemmetti, eihän tänne tietä pitkin kannata oikeastaan juosta. Mutta toi näytti niin kauhealta toi pusikko tossa, että ei millään meinannut halua lähteä sinne. Ja no, sinne tuli sukellettua sitten kuitenkin ja
se oli ihan oikea päätös, koska piti lähteä kapuamaan sitä mäkialuetta ylöspäin ja luin tässä samalla, että siinä on jonkinlainen hyvin heikko polku, mikä menee tuommoisessa jonkinlaisessa notkelmassa alaspäin, että yritänpä löytää sen notkelman. Siitä saisi ainakin varmuuden sitten tuohon rastinoton näkökulmasta. Siinähän on rastia ennen sitten myös tuommoisia pienaukkoja. Just siinä rastiväliviivan ja rastiympyrän risteyskohdassa on yksi semmoinen. Ja pohdiskelin, että kyllä sieltä kun tarkasti tulee, niin pitäisi osua siihen hyvin lähelle rastia ainakin. Ja täältä nyt sitten mäen päältä löysin sen heikon katkopolun. Tässä se on. Ja lompsuttelin sitä sitten alaspäin. GPS-pallura menee hieman tuossa näköjään vasemmalla, mutta nyt ollaan siinä viivalla ja varmistin kompassisuunnasta vielä, että kohta pitää lähteä pois tästä polulta ja kohti sitä rastia. Nyt ollaan vielä polulla ja nyt mä käänsin pois siitä polulta. Muistelen kyllä, että toi pienaukko tuossa kohta tulee kuviin näkyvillä. Se jäi tuohon just oikealle puolelle nytten. Ja yritin lukea tätä mäkimuotoa, että nyt täytyy pysyä tuossa rinteessä. Ei mennä liian alas. Ja nyt rupesin katseella vähän hakemaan, että missä kohtaa se rastikivi voisi olla. Ja taisin nähdä tuolla kuusikossa lipun kulman sitten ja varmistin vielä ja lähdin menemään alaspäin. Ja siinä se rasti sitten olikin. Sieltä sitten leima ja sitten alkaakin tämän radan dramaattisin kohta, ainakin omalta osaltani. Lähdin tätä rinnettä alaspäin ja katoin, että mennään tonne aidan lähelle ja ehkä tuota rinnettä tai niittyä pitkin rastille. Ja nyt menen tästä kohta alaspäin. Tää on se kohta. Mä menen tästä alaspäin. Vähän liukastuin ja käsi osui tommoseen kallioon ja nopeasti katoin sitä vasenta kättä, missä mulla on kartta ja kompassi. Hirveä haava tuli tonne kämmen selkään. Tuossa äsken näkyi, kun mä kiskoin, niin tempasin ton kompassin arun ihan tiukalle. Kartta oli mennyt jo vereen. Mut rupesi niinku pulppuamaan verta tuolta kädestä ja mä en pystynyt enää, mä nostin käden, nyt mä juoksen tuossa silleen, että mulla on käsi tuolla ihan niin kuin ylhäällä koko ajan. Tein tämmöisen niin kuin refleksimäisen ensiavun silleen, että tuli sinne tosiaan niin kuin kallio raapasi jonkun ihmeellisen haavan tuohon pikkusormeen nimettömän tuntumaan tuohon kämmenen puolelle tai kämmenen selän puolelle ja siitä tosiaan alkoi pulppua verta niin, että mulla oli, kun käsi oli siellä ylhäällä, niin kyynärvarsikin alkoi valumaan niin, että sieltä niin kuin verinoroa tuli huolella. Kuitenkin sen verran olin tuossa pystyin lukemaan karttaa, että se mun niittyvalinta, en mä sitä sitten tehnyt sen takia, kun siinä näytti olevan joku sähköaita tai ainakin joku isompi aita ja kun tuli toi haava käteen vielä, niin totesin, että ei ole mitään järkeä lähteä kiipeilemään sinne. Tuli taas semmoinen niin kuin tietynlainen niin kuin refleksimäinen vaisto, että parempi vaan tästä nyt yrittää edetä tonne rata loppuun ja pääsee sitten hoitamaan kättä kuntoon. Ja tuossa meni yksi meidän pääsarjalainen ohi äsken. Se juoksi mun perässä siinä ja huusinkin silleen, että tuli iso haava käteen, että yritän tästä sinnitellä maaliin ja se kyselikin, että tarviiko apua, mutta mä sanoin, että ei tässä vaiheessa nyt tarvi sitten apua. Mutta suunnistuksellisesti tämä rastiväli meni sitten niin, että seurasin vaan tätä mäen rinnettä ja hakeuduin 14 rastia kohti sitten. Mä tosiaan tämän jälkeen kun pääsin tuohon maaliin, niin siinä toi yksi seurakavereistani ystävällisesti tarjosi apua siinä ja puhdistettiin vähän sitä haavaa ja
se vaikutti sen verran syvältä ja isolta haavalta, että oli syytä sitten lähteä hakeutumaan johonkin jatkopaikkaan vielä. Ja siinä kun oli sitten saatu vaatteet jollain tavalla vaihdettua ja tietynlainen hätäensiapu hoidettua, niin sitten vielä ilta myöhään niin lähdin katsomaan, että mistä löytyisi lääkäripalveluita. Ja vaikka mekin helsinkiläisiä ollaan, niin näytti siltä, että ei ole muita vaihtoehtoja kuin lähteä ihan tonne julkisen puolen päivystykseen odottelemaan. Ja sinne sitten tuli päädyttyäkin, että vaimo jatkoi tyttären kanssa kotiin ja mä jäin sitten tonne Meilahteen päivystykseen. Ne siinä alkuun katsoivat, että mikä sen käden tilanne on ja sanovat, että kyllä tämä täytyy tikata, että me vaan jonottamaan. Ja tuommoisissa haavoissa usein suositellaan, että tikkaus pitäisi suorittaa 6 tunnin kuluessa siitä, kun haava on syntynyt. Ja tämäkin oli semmoinen oikein likainen haava, että siellä olisi nähtävästi jotain hiekkaa ja muuta mennyt sekaan. No mä odotin siellä julkisella puolella sitten 2:30 asti yöllä. Ja sitten siellä sanottiin, että 7 tuntia on jonotusaika ja alkoi jo vähän siellä tuntua siltä, että pitäisi ehkä löytyä joku toinenkin vaihtoehto. Ja mä löysin netistä, että Terveystalolla on nähtävästi ainut yksityislääkäripäivystys, joka on ympärivuorokautinen niin Helsingissä. Niin mä sitten kysyin hoitajilta, että meneekö tässä vielä monta tuntia, että pitäisikö mun mennä sinne sitten. Ja soitin sinne ja sieltä löytyi aika ja näin ollen mä olin kello 3 yöllä sitten Terveystalon kampinpisteessä, niin ne siellä puhdisti mun käden ja haava ja sieltä löytyi kaikenlaista hiekkaa ja ompelivat siihen sitten useamman tikin ja 4 viimein pääsin sitten kotiin ja nukkumaan. Oli kyllä aika dramaattinen päätös itselle tässä juoksussa, että mäkin olen kuitenkin yli 30 vuotta suunnistanut ja en muista, että mulla olisi mitään pahempia tikkausoperaatioita jouduttu suorittamaan aikaisemmin, että kerran on aika pahasti tullut kyllä keppi silmään ja nilkkoja on mennyt monta kertaa kyllä. Ja on niitä haavoja jalkoihin tullut ja kaikenlaisia kaatumisiakin aina välillä. Mutta niin vaan se oli, että tämä oli kyllä aika harvinainen tapaus ja aina voisi käydä huonomminkin, että kyllä olin tyytyväinen, että lopulta pääsi sitten sinne hoidettavaksi ja saatiin haava tikattua ja nyt täytyy toivoa, että tämä tästä lähtisi parantumaan hyvin, että pääsee sitten jatkamaan näitä suunnistuksia taas. Mutta kyllä oli hyvä rata oli tälläkin kertaa seuranmestaruuskisasarjassa ja huolimatta tuosta draaman kaaresta, niin sain kuitenkin nopeamman ajan tehtyä tähän 40-sarjaan. Oli mainio kisa. Palataan taas seuraavaan videoon sitten.